No niin, mä teen tommosen podcast-tyyppisen vastauksen vielä sellaiselle kommentoijalle kuin Anonyymi. Se on tosi pitkä kommentti ja siinä on mun mielestä hyviä ja huonoja pointteja. Ja mä yritän parhaani mukaan tässä sitten samalla, tällä mun vanhemmalla kameralla mä haluan uploadaa tämän vaan suoraan niin kuin videovastauksena harvinaisen hyvään kommenttiin, niin mä yritän pitää langat hyppysissäni niin hyvin kuin mahdollista, joten pahoittelut jo etukäteen, jos ei tuu kovin koherenttia tekstiä. Eli 8 minuuttia sitten tullut tämmönen setti kuin: miten hyvin sun harrastukset onnistuisivat, jos et olisi saanut lahjaksi 1000 euron maastopyörää, etkä 200 euron sponssia uuteen kameraan? No, mun harrastukset olisi jotakuinkin ennallaan siinä mielessä, jos ajatellaan, että kamera näköjään toimii edelleen, tämä mun vanhempi kamera, ja pyörään, niin sitä oltaisiin kyllä varmaan jouduttu huoltamaan koko perheen voimin. Että siis se mun vanhempi pyörä, niin sehän oli jo ihan täys rotisko. Mä oon sillä polkenut nyt, mitähän mä uskaltaisin sanoa, no ennen tätä vuotta, niin varmaan olisi 6 vuotta, niin aika monta vuotta tullut sykäiltyä sillä, niin se on kyllä ihan totta, että mulle on siunaantunut paljon apua monilta eri tahoilta, niin perheen kuin sitten nimettömien lahjoittajienkin kautta. Että tässä vaiheessa mä jouduin kyllä havahtumaan, että sä oot Anonyymi ihan oikeassa, mutta sitten toisekseen, niin mä olisin halunnut silti lähestyä enemmänkin sitä, että pärjääkö vai eikö, niin siis se on toki todella tärkeä kysymys, mutta mun mielestä jos Vespalla esimerkiksi on jo tussit ja paperit jo hankittuna, niin mun mielestä mä halusin vaan tässä asiassa kommentoida sitä, että jos ei ole varaa parempiin, mutta oikeasti kiinnostaa se piirtäminen, niin olisiko silti kuitenkin mahdollista niillä kamoilla, mitä sulle on jo siunaantunut tai mitkä sä oot hankkinut, niin kuitenkin pitää sitä harrastusta yllä, ellei sitten jopa kehittää osaamistaan niin kauan, että siitä tulisi joku semmoinen todella niin kuin realistinen keino tehdä elantonsa. Niin se mun mielestä, vaikkakin sä havahdutat mua aika hyvin tällä kommentilla, niin sä saatoit ylen katsoa sen, että mihin mä lähdin lähestymään siinä Vespa-asiassa. Ja sitten tässä jatketaan vielä, että eli 1,5 vuotta pitää säästää yhteen pyörään, eli olla ostamatta mitään muuta yli vuoteen. Mitä jos kahvinkeitin hajoaa tai pitää ostaa talvitakki tai uudet kengät jne? Et pysty säästämään edes noita 50 euroa kuukaudessa. Eli jokaisen pakollisen hankinnan myötä, sanotaan vaikka niin, harrastuksesi siirtyy vain kaukaisempaan tulevaisuuteen. Jep, edelleen ollaan mun mielestä asian ytimessä, mitä puhut tässä, että mikäköhän mulla oli tähän nyt se kommentti silleen. Silloin kun mulla oli, mitähän tämän nyt selittäisi, mulla oli terveydellisiä ongelmia, mä pelkäsin, että mulla on keliakiaa sun muuta, niin mä kävin kyllä hoidattamassa tai tutkituttamassa vaivani yksityisellä taholla. Ja mä maksoin sen omasta pussistani, mutta sä oot oikeassa, koska mä elin silloin äitini hoteissa, niin ehdottomasti se säästäminen olisi silloin haasteellisempaa, mutta toisaalta mä oon kuitenkin pystynyt jonkin verran säästämään, joten mä en tiedä, että onko se ihan niin mahdotonta kuin sinä maalailet tässä kommentissa. Mä en tietenkään voi sua tuntea enkä sun elämääs, mutta nämä on tosi hyviä pointteja, mitä sä tässä sanot. Ja kun on säästänyt vuoden, niin hajoaa tietokone, eli kaikki rahat menee siihen, koska ilman tietokonetta ei saa maksettua edes laskuja, niin pyörään säästäminen pitää taas aloittaa alusta ja niin edespäin. Ja okei, okay, no sori, nyt mä välillä luen sitä kommenttia ja sitten välillä mä palaan sitten omiin ajatuksiini. Kyllä tämä niinku ravistelee siinä mielessä hereille, että mä oon kyllä elänyt etuoikeutettua elämää myös omalla tahollani. Mutta mun ei todellakaan ollut tarkoitus nousta jollekin semmoiselle paasaamisjalustalle tässä asiassa, vaan edelleen mun mielestä oli tarkoitus lähestyä sitä, että pystyisikö niillä halvemmilla tusseilla ja halvemmilla papereilla silti harjoittamaan sitä taidettaan. Että mun mielestä ehkä muut kommentoijat mun
kanavalla onkin olleet turhan myötämielisiä siinä mielessä, kun ajatellaan, että mulla tosiaan on ollut helppoa ja mä oon tosiaan pystynyt laittamaan rahaa syrjään juuri näistä syistä, mitä sä oot tässä maininnut. Ja mä olen siitä kiitollinen ja mä en haluaisi vaikuttaa missään tapauksessa epäkiitolliselta. Ja sitten anonyymi jatkaa, että ja tuskin montaa kuukautta jaksat istua tyhjässä huoneessa tuijottaen tyhjiä seiniä. Kyllä jossain vaiheessa alat kaipaamaan vaikka sitä telkkaria tai pleikkaria. Lisäksi helppo puhua rahan riittävyydestä, kun asuu omassa kämpässä, hyvä jos pari päivää viikosta. Ainakin videoiden perusteella loput sit viettää mutsin luona. Niin edelleen ihan valideja pointteja. En missään tapauksessa pakene tätä totuutta, että siellä on ollut paljon parempi olla. Mutta näinä parempina päivinä mun on sitten helpompi olla täällä, tai oikeastaan missä vaan, kun on enemmän sinut itsensä kanssa, niin se on vähän silleen kiikunkaa, kun että toi tosiaan, mitä tässä nyt sanotaan, että mitkä niin kuin mun meriitit on ja ei ole, niin ne on mun mielestä oikeasti todella hyviä. Ja mä en missään tapauksessa kiistä esimerkiksi sitä, että jos käy päivisin syömässä ja pesemässä pyykit äidillä, niin se ei nyt ainakaan ihan täysin pidä paikkaansa, koska mä oon kyllä valmistellut täällä niitä ruokia, minkä on pakko riittää se 2-3 vuorokautta kerrallaan, koska en mä enää sen kurssin ja salin ja muiden kuntoilujen päälle jaksaisi sitä ainakaan joka päivä lähteä tsykäilemään palopuralle. Että siinä mielessä en tule vain omaan kämppääni nukkumaan, että olen yrittänyt harjoitella sitä, että olisin täällä paljon enemmän kerralla. Mutta varmastikin just se, että olet seurannut mun elämää ja havaitset kuitenkin tämän, että mun tilanne on juurikin noin kuin sä sen kuvailet, mutta mä oon yrittänyt kuitenkin tulla siitä tilanteesta poispäin itse sillä tavalla, että mä kehittyisin. Mutta sitten anonyymiltä vielä, että eli pointti on, että yritä elää vähän pidempään noilla 460 EMS kuukaudessa. Ensimmäiset pari kuukautta kautta ehkä vuosi on vielä helppo pärjätä, kun on kaappi täynnä vaatteita, mutsilta saatuja kodinkoneita ja tietokoneita. Mutta sitten kun on aika ostaa uudet vaatteet, pesukone, tietokone, jne, huomaat, etteivät 460 euroa riitä mihinkään, ja kaikki 1000 euron maastopyörät ja 400 euron kamerat voi unohtaa. Sillä on tärkeämpiäkin menoja, jotka ovat etusijalla, kuten vaikka talvitakki tai lämpimät kalsarit. Niin. Tämä on realistinen, hyvä kommentti ja pohjaa totuuteen, mutta toivottavasti mä en ole kauheasti videoillani vaikuttanut siltä, että mä olisin jotenkin epäkiitollinen näistä asioista, mitkä mulle on siunaantunut. Mä pikemminkin vaan yritän pitää, mitenköhän, tästä täytyy nyt vähän varoa, mitä sanoo, kun jokaisellahan meillä on ylä- ja alamäkemme ja kaikki kokee varmasti elämänsä silleen eri tavalla. Ja mä en uskalla sanoa tässä nyt, että munkin elämässä olisi ollut niitä raskaita juttuja, mutta ne ihmiset, jotka mut läheisemmin tuntee, niin tietää, että mulla on ollut kyllä aikamoisia muitakin kamppailuja tässä. Niin. Mutta kuitenkin havahtumisen paikka myös mulle, että enhän mä nyt voi missään tapauksessa väittääkään, että mulla olisi edes mahdollisuutta pärjätä, jos ajat olisivat kovemmat, tai jos mulla olisi silleen, että mun pitäisi tienata nämä asiat itse. Että et nyt ole suoranaisesti väärässä, vaan oikeastaan olet täysin naulan kantaan osunut, mutta lähinnä vaan, että mä en mielestäni puinut tätä asiaa siinä Vespan suhteen. Ja mitä mä oon niin kuin yrittänyt tämän tubettamisen kautta saavuttaa, niin enemmänkin ehkä sitä, että siitä olisi muillekin jotain hyötyä. Niin siinä mielessä tämä nyt toki on. Raskaimmat kommentit on useimmiten niitä parhaimpia, koska niistä saa sitten eniten käteen. Mutta että mä en pysty nyt just sanomaan tämän enempää, mutta mä laitan kuitenkin tämän niin kuin videon raakisenaan tubeen
ja siitä voi sitten avata lisää ajatuksia, jos vaan tuntuu siltä. Et mä en nyt jälkikäsittele tätä ja äänenlaatu saattaa olla mitä on, mutta tuleepahan kuitenkin pointti sitten käsiteltyä. Kiitos hyvästä kommentista.